Tuumeesta on giljotiini, jääkaapissa vajuu viroliini. Pitää köynnökset kivon kiinni, iso äiti on kilobiitti. Nuori faijas tomu hengessä mukana. Bitcoin-tili joku 6000. Oppii rahoja, paremmalla ajalla kadataan. Lucifer hommia, saatanallista savottaa. Hyvät raivinet kaara katolla, avaimet viemäni kannalta katoaa. Silti kansiolla ystävää, mun leivät tippuu aina oikein päin. Etsii, pinnan alla ei jaksa nousta kun on kivijalka. Askeleet painavia, kortit jaettu ei vaihtaria. Loppuu nopeeta monet palo. Vitti pimeä, hometalo. Aivot pukee keltat liivit. Pääsee viimeen rähiin, sessut kelkka riisi. Slaavis mokkii perhon verkkariini. Kriisi, aiot sellaisiikin. Hella biisi. Miten voi nukkua, kun lattia on lavaa? En voi jäädä tänne uutta naamaa. Alan kasvaa naavaa. Pystyis keksiin tälle kaavaa. Miten voi nukkua, kun lattia on lavaa? Etin laastari tällä haavaa. Alan kasvaa naavaa. Niin parvi suuntaa tahon sinne. Parrakudat lipuu atolille. Ei silmä luomii ja tylsä ilme tajun kanista hatuja yllätineen.